Arvoisa yleisö, tohtori Tuulihattu. Kerron sinulle salaisuuden. Sama tuuli hio meitä kaikkia. Kerron toisen salaisuuden. Uusi sairaala on inhimillinen ja tehokas, mutta minun ei tarvitse mennä sinne. Olen terve, terveempi kuin kukaan teistä. Kulmat on hiottu. 3-vuotiaana katosin taidemuseoon. Tarpeeton tavara käsitteellistyy. Olin abstrakti lapsi. Sama tuuli kuljettaa meitä kaikkia. Se tulee lounasta ja tuo suolaa. Presidentti puhaltelee torilla pahvikahviin. Ohikulkijoilla on pyörät. Sama tuuli, kaikkia vastaan. Hyvä yleisö, yhtye esittää Kari Pyrhösen ja Asko Lehtosen keksimän kappaleen Rospuutto. Kuka on terve?